Ja siis sitä on ihan riittävästi. Paljon sitä mukaan. No, paljon. Ja Ei mulla ei oo yhtään. tortseja yhtään. Ai yhtäänkö? 63 ignottia, mitä vittu, ja 2 rautamalmia on vielä täällä. Aiku niin tuossa. Miten minä olin noin sokke? Minä tuijotin koko ajan tätä ylintä riviä tossa. Hei! Olipas yllätys. Pitäisikö tehdä TNTitä vielä? Meillä on kumminkin sulfuria aika paljon. Tai ruuttia, mitä tänne on. Hyvä niinku perä. Joko te menitte, ette te vielä meni. No niin joo, Ei. tuokin. Meillä on 20 sulfuria, ei kun mitä tää nyt on. Ihan sama, let's go. Oota hetki. Ne pistää tikkaa tonne. No niin nyt tää. Mihinkä dunkeri Sinne. pitää tää? Maan allas. Joo, meillä on Täällä on kaksi Enteri. Ei kun Slender. Slenderi. Minne? Ei, sehän tulee Slendermanista täällä. Minun vitun XP, fuck you. Minun vitu. No olipas aika hieno dungeon kyllä. Oh joo. my god! Pitäisikö lähteä tästä alastaan? Joo. Tämmönen klassikko. Minä varmistan. Okei, se mene sinä nyt edeltä, kun sulla on se timanttihakku. Mm. Yksi edeltä, kaksi perässä. Joo. Hei! Niin, Tää Fukdolan. Meillä oli se toinenkin. niin on. Tää on Niin iso. no miksi me ei sinne mennä? Kat. Demi. Tai hei. Go, go, go! No olipas Älä kyllä hieno. kuuntele Lukteria. Mä tarvitsen edelleenkin niitä soihtoja muutettua, joita sä äsken huomattu. Onko meillä sitä yhtään sitä hiiltä? Mulla on 3. Pitäisikö me ehti ihan joku oikee dungeon eikä tämmöstä leikki? Leikki. Ei se... No, Kiitos. minä sain tommosen pallukan. Äären. Tämä video on täynnä piippaamisia. Tää on pelkkää piippaamista. Tarvittais tää. Mennään tuohon hämähäkin. Ai. Kaksi sydäntä Kurkuja. jäi. Jäi 100. Mihin me edes tarvitaan? Oh. Kuoliks se? Vilosti. Et ota niitä minun kamoja. Lukteria blow jo. Blow job up. Pakko ottaa, niin sun Matia osaa sinun kamoista. Pahoittele. Ja siitä kaikki on. Ai, loput. En minä saanut mitään tärkeät. Timanttimiekka. Ei. Timanttimiekka ku rauta. Sekä sinun expit. Voi vittu. Mulla oli 7 No mä oon nyt 7 levelin, niin ne puolittuu ne expit, kato kuollessa, mitkä puuttuu, et ei ne kaikkistu. Taas nuo lampaat on katolla. Ne Mitä bugittaa liikkeelle? vaan. Ei ne. Ei, Ei me bukitaan taas, mutta ei me kaduta. ei. Ehkä väsyttää vähän, mutta nyt ei nukuta. Minä tarvin nuo. Die, Slenderman! Oh vittu, se teleporttisi vittu. Opetustyö. Demen. Setkerin. Kotisänkysi puuttui Ja tai se oli hakkasin- peitetty tuli. Ai niin. Lukteria nopeasti. Oh yeah. No joo, kiitos. Saat saat minulta sinä ne takaisin. tavaran. Vaan sen annat minut Nää- tavaran takaisin. Menetin ne tuossa kuollessa. No sinulla kaikki omat tavaras, mitä minä kerkäsin ottaa. Mitähän sinä haluat? Minä haluan mennä. minun hakkuni ja miekkani ja... nuoleni. Ai jo. Minä aina joka selvisin, koska mulla on kypärä. Siis, Perkele! mitähän muut? Tuo ainakin. Vaan Slenderman. Lukteria sanot koko ajan väärän nimen. Sille varmaan 10 minuutin sisällä 10 Just. kertaa oot. You stupid bitch. Äsken ainakin 5 sekunnin sisällä tuli 5 kertaa. Turpa kiinni.
Ja sille kuka muokkaa, niin tulee tekemistä. Saat soihtuja vielä 2 kappaletta. Joka haluaa Jos ei tätä, oo. niin se muu. En mä keritsimiä tarvinnut, mulla on kaikki tavarat varmaankin jo. Toimiiko nää Ender Eye? Wow, Mitä niillä tekee? toimii. Se lensi Ja- ainakin. No, Mitä vittua? Voiko sitä käyttää Yhden monta kerran kertaa? aina yhtä. Aha, nyt minä on täällä lammasaittauksessa. Eikä hyvin suunniteltu lammasaittaus, kun ne tikkaat me. Älä lyö minua. Ai. Sori. Lammas on katolla. Ne vaan Hyvänen bugittaa. Ei On kyllä bugi. hienossa paikassa Hyvin tuo. suunniteltu sille. Mm. Mitä? Kuulinko minä ihan niinkun ääntä? Voisiko se aika. olla? Mun pitää matar pakaa. Käykää suppaamassa muuta. Jee, muppi 95. Kato. Ei ollut. 6 Ei ollut 95. Ihan vaan 9. Muppi 69. Muppi 9. Muppi tää playboy. Playboy. Käykää subbaamassa häntä. Hän on... Sano samoin te onetus. Ei meillä Joo. on tämmönen hautumalla teline. Mikä? Ja meillä on tämä enchantment tablekin jo. Onko? On. Tai minulla on ne nyt itellä, mutta... Mä voin pistää ne jonnekin. Täällä on mulla timaattisaappa. En tiedä. Laittaako tänne jotkut ainakin? Joo, Auton sinne laitteet. piilloon. Siihen tarvitsee vaan niitä Kirjoista vois kirjoja tehdä niitä kirjasto juttuja. ympärille. Mitenkäs se Mutta hei, tehtiin? meidän piti mennä sinne Dungeoniin. Meillä on löydetty vielä kunnollista Tuonne dungeonia. kaivoksiin joka tapauksessa. Etkö siihen viimeksi löytänyt sitä laavaa, niin sinähän on Dungeonin ympärillä. Niin joo, sinne vois. Oota, mä teen nyt näitä Ja kirjoja. mennään, tässä on yli puoli tuntia kuvattu, ellei lähemmäs tuntikin jo. Ja video alussa mainita mennä Dungeoniin, ei vieläkään olla meitä. Ei oo kiire. Kerkee lauantaina. Eikö se nyt ole lauantai? My god. Se pisti se enchantment table. Ne arvotavarat. Ei ku... Let's input it. Oh. Tää on kyllä niin random tää meidän Lukteria. kämppä. Täällä on ihan Jos kaikki meinaa tälleen- saada tota paljastusongelmaa pois, niin saat ite muokata nämä. Sanoit. Sanonko minä taas sitten? Minkä minä sanoin? Grameri. Monta kertaa sanoo. Sanot gramer. Ah, goddammit. Missä sinä oot? Täällä. Monta sulla on noita kirjahyllyjä? No ei se 5. oikein riitä mihinkään. Kyllä se vähän tehokkaammaksi tekee sen, No mutta niin. ei paljon. Ootahan. Niin no, kirjoja on vielä 9 kappaletta. Mutta Laittaa tähän tämä, niin kun se pitää olla Mm. yksi blokki välissä ainakin sopiva. Just Tähän. tolle. Nyt muokataan asettaa. Jee. Minä teen rautamiekasta nytten. Se katovi. rautamiekka muuttuu. Agumoni. Takaisku ykköseksi. No, minä pääsen Ei kun mulla ei ole mullakaan levuja. yhtään leveliä, mulla oli 7, mutta... Ja nyt sinne Dungeoniin. To the Oota hetki. dungeon and away. Ei se edelleenkään toimi. Mm-hmm. Niin happoista. To the Dungeon and oh. And away. Ois voinut Oota, tietysti niitä tää. rappusia. No, aina vaan menee pitemmälle. Ois voinut tehdä sitä ja sitä. Ja sitä Oliko se- ja sitä. Oottakaa, minä Oota, oliko siinä tulen. jossain kohdassa hiiltä? Näinkö minä omieni? On siellä. Oli. No niin, let's go Me down. tarvitsee sitä sitten. hiiltä. Mulla ei ole soihtuja. Tässä on hiiltä. Niinkö lukku tonne sisemmälle. Ole. Se mene sinne minne Lukteria meni, se löysi laavaa ja... Minä on täällä. Jop! Okei. Ottiko se? Okei. Otti. Jos minulle ja Lutkulle tapahtuu jotakin, niin se ei tule. Kulla. Minä on luttu nyt tässä lähtien. Se on helppo